No niin, tervehdys kaikille Jaakoille ja Jusseille. Mä oon laittanut täällä näin VR:n Scragan nyt tähän kaulaan. Ja pointtina on se, että nyt mä kuljetan teidät matkalle. Ja kiitos Slimmille tosissaan, että uskalsit ottaa, mutta ette ole mikään semmonen vaihtoehtomedia, joka on vaan muka laitettu sinne häiritsemään. Eli joku feikkiporukka, vaan todella aitoa jengi. Ja todella, että jos mä näytän nyt tän äkkiä, Sammaltechilla on tää Euroopan tuonti tähän, josta mä oon tän hankkinut. Ja tämä pointti tässä Neuralizerissa on tämä. Tämä duunaa tällä lailla, näillä valoilla, niin se heittää sut toiseen dimensioon. Ja tämä on alkuperäisin näistä CIA-kokeista, mutta mäpä luvannut näyttää teille pari lisäjuttua, mitä tähän kuuluu. Ja nehän löytyy täältä. Eli mulla on tässä kaksi tosi vahvaa magneettia, ja näähän mä voin laittaa nyt suoraan tähän mun pään ympärille tai tänne näin ja pistää tähän käpyrauhaseen. Esimerkiksi sit vaihtaa jonkin ajan kuluttua, pääsee paljon syvemmälle, paljon suuremmalle aivokapasiteetille, pystyt laajentamaan sun mieltäsi. Ja sit tässä on mun näitä lisäkeksintöjä pikkasen, eli magneettinen tämmönen tyynualusta, tonne vaan. Tai vaikka sivuttaa, siinä on teho, ja se parantaa tätä prosessia. Mutta mä sit varoituksen sana, että voi tulla ufot abduktoimaan, jos tähän etulohkoon kohdistat liika suuria magneettisia voimia. Mutta todella Sammaltechiltä saa, ja siis todellakin tämä patterni on suorastaan hypnoottinen, eli täällä pystyy tekemään vähän mitä tahansa, ja myös tässä on semmoinen pyörivä juttu täällä sisällä, eli täällä lennetään tunnelia pitkin. Ja toivotaan kaikille parasta ja hyvää matkaa, vaikkapa Marsiin. Kiitos.